Hei tyttö, mitä sä laitoit sinne takialle? Telkkari, videot, taulu. Mitä helvetti? Tyttö, nyt hiljaa. Ole hyvä ja poistu. Minulla on ilmoitusasia. Resepti oli siinä makkarapaketin kyljessä. Epäilemättä. Halvemmaksi tuli se heittää sillalta alas. Sä olet ihan yhtä hullu kuin ennenkin. Ai minä vai? Niin. Ei, nyt sä käsitit ihan väärin. Musta mies petti mua! Tajutko sä, miten säälittävältä sä kuulostat? No en. Haluut sä turpaas? Taikavarvu. Ehkäpä. Voi helvetti! Tapaa sun! Ismo, lopeta! No en. Koita nyt rauhoittua! En ikinä. Ootko sä nyt hyvä mies seonnut ihan lopullisesti? Kyllä. Meidän telkkari on hävinnyt. No ei mun tietääkseni. Ismo Laitala. Sillalta alas, junan eteen. Hei! Hei!